Nicotine. Me la vedo. Gen. Nel io questo Pokémon. No copyright. Wow, un copyright. Ho un copyright. It's all Mika, Johani, Jaho. Ele. Ole mennä. Huonosti näette te kokeeksi. Tässä on mun tuoli. Joku. Ehti minä kuvaata valon päälle. Poisonous showers at Ram Ram. Tämmönen joku pyö. Tuoli joku, en mä tiedä mikä tää on, mutta... Oi! Hei saatana mulku! Vanhuskauden harni. 18, pitun kebabbi redi! Mun... nämmönen ledi. Tätä ei oo siis liikkuva ledi. Se olis muuten aika siistä mun mielestä. Mies! Sitten, tämän on tehnyt, no niin, mennään. Se näkyy jokaisessa näin täällä alhaalla. Mennään. Phantom 300. Phantom. Se on edelleen tekijä. Tästä mennään mun näyttöihin. Prison Professional, let's go. Mitäköhän tässä tulee? Oikeesti, siis tää uusi mappi. Juuso. Let's go. Juuso. Iso mappi, Juuso. Oh, oh my god! Kannattaa karttaa. Mash näppäimistä. Tää nimetti, tää on iso oikeesti. Tästä mennään mun näyttöihin. Tää on asus. Ja vittu teitti nää. No ootas. Mä nyt näette, siinä on asus. Ja tää on siis aika hyvää näyttö mun mielestä. Niin toimii pelaamiseen kaikkeen. Tai tarpeeksi hyvin. Haluatko sä termomittari? Sillä siksi mä olen hommannut. Kaksi näyttöä. Tulee pelaan tätä peliä koko ajan. Ja se... Bruh. Ei kukaan halua näköjään termomittari. Lol. Niin, no se on joku machine tekemä. Maki kassa. Onno IMF. Onno. Ville. Ah, okay, Villelle on mitään, sillä on vaan... Villelle on vaan... Villelle on vaan kolme termomittari. Ville. Anna termomittari. Ville. Eikö se kuule? Ah, no niin.
No kuka haluu termomittari Mirolle, mä en niitä anna. No ku ei, no ei mulla tilaa. Mulla on vaan EMF ja ö. Miro ottaa. No, Miro, ota kamera. Ota tripod ja kamera. Anna tänne se, anna tänne termomittari. Mä se katos. Ok, mä luotan sen. No nähä, tää flashlightin. Tässä on jotain kuvista sound effectia, bro. Miks tänne jäi vaan kaks? Mä en oo sit kertaakaan pelannut tässä. Onko se paljon parempi? Okay. Mun sanoo, et Ville ei uskalla antaa termomiitteille, kun mä oon sille ihan hyvä. Missä valot? Ei, kun sä liian huono. Siinä on valot. Eihän mä oon hyvä. Missä tää? Missä tää? Ei termomiitterillä voi olla huono. Ne oli... Mä katsoin sitä maa... Ei ku... Ei. Se oli se... Bruh. Ota käydään heti kattomassa, kato. No ota mun voidaan käydä täällä, kato. Mulla on mitään, millä voi tutkia, kun toi ahne paska ja... Smash on edelleen tekijä. Phantom 300. Mä varmaan ostan yhden ensi peli. Anna mennään toiselle. Masalle. Mush on koiran ruokamerkki, luota. Oikeesti, kun aaku mä luotan. Mush näppäimistä. Missä Erik? Missä aloo? Onko teillä drive-thru? Aukko mä luotan. Kuka spämmissä tuli radioon? Kuka vittu nukkuu radiota? Aa, se on Miro. Se kuka spämmistä ei päässä seuraan peleissä kikata, eli Miro. Jos ei ollut Ville eikä Jonny, niin sit se on Miro. Totta kai. Se on aika selvästi Miro, kun Miro luulee, että jos spämmistä, niin se voi puhua huntteen aikana. Ei se toimi, jos spämmii, vai jos pitää pohjassa. Sun isä suhtuu sua pohjassa, kun sä et saa. No ei se pitänyt. Niin mä saippuaama lattialla. Älä mene tunteisiin. Ai mitä sillä on lattialla? Saippua. Monta. Aa, no aika monta meikä mies. Se on varmaan Miro tiputtanut ne tahalleen, mut kukaan ei tullu. Mä ollu silleen vaan höijihomo. Ok. Hyjihoma. Onko Miro on sellanen kikkelishousuissa? Kikkelishousuissa. Isompi kuin sulla. Niin on. Niin on varmaan se sun kikeli. On se mun. Niin onko varmasti? Ihan varmasti. Ei varmaan siltä tunnu. Niin susta. Taisi olla varmaan sun maha vaan. Susta se ei varmaan tunnukaan, kun sä oot katenut. Itse on alkoma luoda. Joo, kikataanko tää leuka seuraavaksi? Älä nyt mene noin paljon tunteis. Shit. Ympäri on hiljaa, että se ottais meidän kaunis ryhmässä. No ei mua kiinnosta. Sä et pääse tänne, kun sä et mahdu. Maha ja leukalla tiellä. Ootko varma? Kerroks täällä? Sitä voi enää ollu. Tää on yläkerrassa, mutta... Missä se oli yläkerta? Miks te tullu tänne joku hä? Eiku, eiks yläkerta ollu... Tää mahu sinne. Eiks yläkerta ollu täällä? Eiku venää? Niin se oli täällä! Oikealle. Täällä oli yläkerta. Aukko, mä luotan sinne. No ei todellakaan. Mulla meni 20. No täällä menee 20. Vittu mä vangittain sut saatana kohta. Onko täällä ohoi ohoi? Rautoihin pistän saatana.
Hetkä saa pois. Sanoisin, onko kädet ei... Sanoisin, onko kädet ei varmaan se mahdu rautoihin. Sano kädetön. Tule maha. Sano kädetön. Tule maha siinäkin eteen. Sano kädetön. Missä te ootte? Miro jumista soven välis, kun se ei mahu. Mä oon vittu sun vierestä. Sä sanoit, se kaatu maahan ja se ei pääse ylös maahan takia. Tässä mä asun vieressä. Siis eikö se ole mukaan vittu yläkerraskaan? Piti tässä, mut tosta niinku. No onks tää edes mennyt lähelle 13? Monta leukaa Miro saa? Kaksi. Jos puhutaan niinku tangolla, niin ei yhtään, kun se tanko lähtee ennen kuin yksi leuka lähtee. Tankokin on ennen Miroa maassa. Entä jos se vaan nostaa sen leuvan siihen niinku tankon yläpuolelle? Eikö se lasketa? Niinku kestä tanko kestä. Mä voin vaan no, vittu, mä voin vaan vittu nousta varpaille ja siinä tada. Eikö se lasketa, kato? Joo, mitäs? Hei, kato roskis. Joo, Miro, mees, ei ku et se mahu. Ei se ollu roskis. Se ei ollu roskis, siksi mä en mahu sinne, kato, joo. Se on semmonen paperin paska leikkuri. Jos se ei kerran ollut roskis, niin mikä se oli? Oliks sitten joku satana roskaa, jota on takaperä sinne? Paperileikkuri. Paperireikä. Onko täällä jo käyty? Koska missä vitun roskiksessa on tollanen satana... ...önä? Ei missä soippu. No, yhdessä on Phantom 300 roskiksessa. Fuck shit, tekee. Phantom 300. Ja tässä on mun laserin. Aha, mua kiinnostaa toi mun vanha paska pleikkari. toi naurattaa oikeesti itteekin. Välillä. Ei aina. Naurata omille vitseille. No, ne eikö se oo hyvä asia nauraa omille vitseille? Eipä oo. No onha. Ja se ei ollu muuten vitsi. Toisiko sä? Uhu. Get potato headed. Ihan sama, ei minua kiinnosta. Maha. Sun mutsi, joka ei kiinnosta. Niin mun vitsit vai joo, ei kiinnosta. Mitä helvettiä? Vittu Ville menee varmaan sitä päästä, että oho. Mistä vitusta se alkaa? Ja miten tää hunties vittu alkaa? Mä kuule se, että toi pisteryö. Miten tää hunties alkaa? Mikä meillä on hunties? Ei se oo täällä missään lähellä. Miten tää hunties vittu alkaa? No mä en kuule sen tömistelyä, niin se on jossain tosi kaukana. Eikö? Phantom 300. Voiko se olla täällä? Ah, ok. Mä kuulen, oh shit. Holy shit, se oli vittu lähellä. Eli se on tää paikka, oh my fucking god. Ai oliko se lähellä teitä? Joo, se on täällä saatanan... Kun mä mentiin tänne saatanan sellihuoneeseen, niin se tuli saatana meidän vastaan siinä ovelta. No vittu mä säikähin. B-blokki täällä. Mä luulin, että se on Juuso. Mut sit mä vittu menin hetkeen eteenpäin, vittu se oli ruma. V-
Päätäks se musta tuli taas? Tulkaa tänne ylös, onks se täällä? Kaikki ammuttu. Jos ei se oo täällä ylhäällä, niin miksi se vittu täällä oli? Ui helvetti. Kuka tuon avas? Me tarvitaan UV, kun sitä suola. Tässä on ehkä fingerprint. Ai niin, mä heitin sen UV siinä, kun joku vittu käski on heittää tota. Mä voin mennä hakemaan, mä tuon nää mun kamat. Missä se on kuva? Mä voin jätänyt tää lattialle. Meeks sä samalla kattoos, kun sä haet... Kaks samalla kattoo, kun sä haet sitä UVta, niin kattoo sitä kameraa. Voiskohan se haamuilla Phantom 300? Joho! Haamuilla mä luotan. Se on täällä. Joo, täällä tuli. Jätä kameran tripodi tähän. Tänne jonnekin. Sekä poltergeist, mä tuli monta asiaa lentämään täällä. Joo, onks se taas poltergeist? Mä näin niinku aika monta ovea avaavan. Joo, täällä on kirja. Aiku. Ei mitään sitten tullut vaan kirja. Niin, käykö samalla kattoo sitä kameraakin, Juuso? Joo. Juu. Sitten mennään. Oikeesti kenen vitun sellissä on? Oi jumalauta. Ei nyt vittu voi alkaa hunttia, kun me yritettiin ulos. Voi vittu. Ei nyt voi alkaa hunttia. Ville ei kannata pitää sytkäriä. Se sytkäri, se on tää kändlä. Aa, mä en katso, että on sytkäri. Fuck. Voi vittu! Vittu Ville! No! Joku kuoli ehkä. Ville kuoli! No! Mä saatiin sen mirun, kun käytin sen flashlight. Piti flashlight ja päällä. Täällä on ghost orbi. Siis eiks se... Siis näkeekö se pelaaja, jos on tää kynttilä? Totta kai. No miks Ville piti kynttilä? Mä laitoin oman pois. Jolle oli flashlight päällä. Villellä oli kynttilä päällä. Niin, mutta se oli se flashlight. Sun fucking flashlight oli päällä. Mutta flashlight. Ei perkele. Mennään vaan tänne. Näkeekö se kynttilän? Mä tuun myös. En mä vittu. Sitten se on jompikumpi kuolee, eikä että minä kuolen taisin niinku, joo. Haista vittu, mä lähden vittu. No ei oikeastaan, ei ku vittu tarvii. Siis ollu äsken pois se huntti, mitä vittu. Mä menen tänne. Mennään vittu. Mä olin istunut niin se oli mulla oli pieni ja mun oli jotain 14. Onks se Ghost Orbi vai ei? Joo, siis näkyy Ghost Orbi, mitä muuta evidence meillä on. Ei mitään muuta evidence. No mennään sitten takaisin sinne, mulla on UV. Mitä hakee lisää tavaraa? Tarvii tavaraa, bruh. Vai siellä siellä on siinä portin vieressä on jotain kamaa. Sitten täällä on EMF ja Ghost Book. Niin se menee. Täällä alhaalla. Ja vitun pakki toi on. Eikö niin täältä mennä? Mä vaan mihin vittuun sä oot menossa? Mikä vitun pakki tuolla oli? Onko se joku kafeteri? Tästä kävelin. Joo, vittu tää aamu. Vittu tästä muuttuu aamu myös. Vittu kapeet on täältä ruumis. Ville kuoli. Onks täällä missään niin toista sisäänkäyntiä, että päästään nopeampaa?
Ei. Mikä vittu tää se missä muuten se fingerprintti piti olla? Ainakin ekossa se ekossa. Miks tässä on crucifix? Onko ghost roomi alhaalla vai ylhäällä? Ylhäällä. Ei ku, no alhaalla, mutta niinku ylhäällä. Ei ku jabras tuli huonti. Aha, heti kun me tultiin, heti kun me tultiin pois. No katsotaan sitä kameraa. Joo, katsotaan sitä kameraa. LOL. Okei, se on oikeesti ghost roomi. Laitatko sä kameran pois? Ei ku vittu laskulampu pois. Optional. Häh? Moi. Vittu Miro, olisit laittanut sun taskulampun pois päältä. Häh? Juuso kuoli sun takia. Mulla oli vittu taskulamppu pois. Kato, sulla on taskulamppu täs päällä. Ei sitä lasketa. No onks se sitä toi kynttilä tossa? Ei oo. Koska mulla oli koko ajan taskulamppu pois. Sulla on korkein sanity, sä meet sinne. Hunti ei voi alkaa, jos sulla on tommonen. Otetaan sanity pillerit. Ei vittu. Otin jo. Auko mennä olisi? Mitä auttais? Vittu mä alas mitään tehtävää. Heille ei mä freelere jos oot. Tää on mennyt ihan vitu hyvin. Kappa member. Räjyrä. Mitä tavaralla? Häh? Kaikki tavarat on vitus. Vittu. Kaikki tavarat on vittu. Vittu mä en osaa puhua enää. Okei, mennään takas. Mut otan toisenkin crucifixin tosta maasta, jos sinänsä kerran oli. Ota se kamera maasta mieluummin. Mikä vittu, miksi vittu oli crucifix? Onks sulla crucifix aasulla? Se crucifix oli tässä. Mitä vittua? Noin on vittu heilu noin saatana kalterit. Tai noin vitun. Mikä vittu se on? Aita. No niin. Ei me ylös mennä. Ei se siellä oo. Ei ku sähköt takas. Aa joo. Oliko näistä poista? Joo joo, sähköt takas. Niin, joo joo joo. Eli sähköt on siis täällä. Joo, no mitä, täällä. Mitä vittua? Joo, no, mä menin jo sinne hunttipaikkaan. Men oikeesti. No mä en nyt ehtää crucifixi sinne, jos se vähän estää. No en mä nyt vielä. En mä uskalla kato yksin mennä, mä oon niin vitun nässä. Haista vittu. Mä oon niin vitun nässä. Panetta on ihan vitusti. Vittu, mene sinne paikkaan jo. Mikä vittu tää huono? Mistä vittu pääsee alas? Tuo täältä. Mikä on vittu? On tuolla tommonen. Ai jumala. Oi. Me menemme alas ja juoksemme huntaamaan. Vittu mietit tässä sama juttu kuin high schoolissa. Huntteja. Juu. Oisko kauhean vörttiä? Ei niin. Eiku vittu, tää on niin tää poikki. Onks se vasemmalla vai oikealla? Se on täällä. Mut miks se niinku meni noin alhaisella sanitilla tänne? En mä tiedä. Ois ottanut sanitipilleriä sit vasta. Mitä vitu järkeä syynyt? Ei tuu hunttia, ei tää sitä kivaa tää peli. No. Oh fuck. Tässä on ghost. Mut ei se kuolema on hauskaa. Tuossa on enimmä no, meitä. Täällä on jonkun UV-perkele. Onkohan okay, se Juuson? Enpä tiedä.
Ei taida olla Juuson, hei missään nimessä. Okei, se on koskenut koko oven, niin se on kokonaan auki. Viekö sä ne tamarat pidemmälle, me hakee UV. Miksi vittu tää heität jotain saatanan kirjaa? Siitä UV. Vittu se aasoit se tee. Mä ajattelin se, kun vittu mä säikäin. Mitä sä saa ikään? Suoraan vitun naaman. Tää on vitun kirja. Onko se todella opako? Mä hain sen ghostwriting bookin ja... EMF. Mä haluun puhua sille runkkarille. Haista vitun, onko? Blät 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 blät. Hienkähän mä ajattelin muuta mennä piiloon. No sellei. Nekin... ainakin minä ja Ville onnistuttiin piiloutumaan semmosin. Ja sitten joo. Sykkä blät itinä huijuui jään mä törvää korjuu. Mitä vittu? Mitäks luona? Oh hello there! Moi. Tässä on 13. Ja tuollakin on 13. Tässä on 13.00. Tuli vastaus. Mä kuulin ton. Onks se vittu Mate? Ei se ei voi olla Mare, koska ei oo freezingia. Mä en oo ainakaan nähny missään vittu. Eli se on todellakin tää kohta, tää ghost room. Vittu se käveli tossa jossain. Se voi olla poltergeist ehkä. Vai voiko? Joo, kato fingerprinttei. Onks se vittu kattoo niitä fingerprinttei? Eikö tossa se vittu huuvevala? Mä katoin niitä, mut näissä on ainakaan selleissä enää mitään. Niissä näkyy kai pieni semmonen jäli. Anna mun vittu kattoa. Vittu se käveli jossain. Tänne se ainakin kosketti joskus. Vittun paska. Et sä muuta normivaloa, kun sä katot silleen UV. No niin, joo, tavoista joku. Kato, kun joo, näkee paljon... Fingerprint. Hä, anna mulle. Joo, siinä ylä... Tossa vitun, tasolla on. Mä oon kaikki eveni. Onko tää poltergeist taas? No se oli siinä. Mä lähden vittuun. Haista vittuun vielä. Miss näkyy, hä? Siinä on se tasainen kohta. Aa, joo, tos. Tää on poltergeist, mitä vittu? Mistä sä menet ulos? En mä kerro. Sä oot aika homma. Sanot sinä, oh fuck. Aamui kyljä. Miten menee? Aamu tulee kylille pian. Onko sä pakulla jo? En vielä. Mä oon. Me ollaan... Tää Prison on aika hauska mappi. No niin, meikä on pakussa. Me ollaan tehty melkein kaikki tehtävät. Find evidence of the paranormal with an
EFM Reader. Oho. Ei vittu, missä se EMF on? Kun se, eikö se ollut Juuso? Eikö se vittu ollut Juusolla? Mä heitin sen sinne kämppään. Ei sinne ghost roomi. Aa, eli mä vaan pitää venaa. Voi per... Vii saatana! Voi vittu! Mihin sä menit? Mä menen yrittää saada hunttia, että se just tulee EMF. Mäkin tuu. Älä mene vielä. Älä mene vielä, se voi alkaa. Voi jumalauta, jos sä oot tyhmä vittu. No! Mä vittu tiesin, että se huntti alkaa, saatanaa. Mikset sä kuuntelu? Mikset sä kuunnellu? Miks et kuunnellu? Voitko tulla vähän lähemmäs? Moi perkelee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 e
Puhu vähän kovempaa. Miksi sinä teit tämmöisen tempun? En mä muista. Häh? Voi vittu sä pääs. What? Ei vittu. Huntti alkoi ja kukaan ei oo sisällä taas. Miksi toi huntti on käynnissä? Kato sitä kameraa. Ei vittu kiinnosta. Siis kamera on pois päältä. Ei ku oo tossa. Katsotaan meneekö se tuolla jossain. Niin mä uskon. Mut voi mennä. Mut joka kuitenkin josta. Mut pystykö tästä kameran, teikö tästä näytönkin läpi ottaa ghostista kuva? En mä usko. Me yritettiin silloin kun sä menit sinne asylumiin. No eipä näy herraa, ei kun niin huntti loppu, voi vittu. Lähetäänkö vaan helvetti? Vai mennäänkö me... Ei vitussa, mennään takas. Joo, mennään puhuu siihen spirit boxiin. Joo, joo me puhuu siihen. Sinäkin tulet. Sä tuut tai mä en puhu. Joko me. No sä tuut mun kanssa tai mä en puhu. Ummaratko? Kannattais ymmärtää. Ja sä meet koko ajan mun edellä, että sä vittu tee mitään. Ymmärrä, sä meet koko ajan mun edellä. Sä meet mun edellä. Vittu, haista vittu. Sä et tee mitään trykkää, että sä meet ulos. Ei sä et, ei. Sä jäät sinne sitten pian, jos sä... Älä on nössö. Tuu jo vittu. Ui vittu. Mennä sähkökaupille. Tänne mä menen, mene sinne ghost roomiin. Okei, okay, no.
Sä kuitenkin menet ulos. Ei, sinne päin. No ihan sama, mä en oo nössö. Mä... Jaa, terveisiä sinne! Terveisiä! Mä niinku just olin menossa, mut... Enpä sin mennä. Ehkä ne valot kannattaa pian sammuttaa, ettei se tuu tänne. Vai ehtiiks se tänne? Oho, huntti loppu. Mun naamanneista meni just semmonen viimeinen valkoinen pilviviiva tai niinku tiiäks se. Niinku what the fuck. Onks impostor? Mä muistan. Hei, tää on se vitun kafeteria. Onks impostor? Ajattoo. Moi. Ei se tänne ehdi, ei tarvitse ammuttaa valoa. Ei se vitu ehdi tänne. Vittu, me pistää sun kädet rautoihin, perkele. Mistä vi... Kannattaa tehdä näin. Et uskalla. Mihin sä meet? Haloo? Vittu, se ghost room on tää. Vittu homo, hanki oma kaappi. Huone, vittu. No vittu, en mä tiennyt, että sä menit tänne. Niin varmaan. Seurasit mä koko ajan. No vittu, mä olin mennyt sinne hunttihuoneeseen, että pidä sinä housuista kiinni. Ei vittu! Pidä se siellä! Mene helvettiin, vitun runkkari! Ville tai Juuso, älkää saatana! Oi jumalauta näitä kahta. Näin huntti loppu. Ja nyt mennään sinne helveti huntti, tai vittu sinne ghost roomiin, tai vittu.
Sä et vittu mene ulos, ymmärräksä? Understand. Me ei sitä tehdä sitä vitun tehtävää. Ei vittu kiinni. Ei saada rahaa sitten, ei. Ei yhtä. Vittu me tekee se yksin, saatana. En mä vittu, mä menen pois, ei me jaksa olla auttaa. Ja mulla on varmaan... No vittu, jaksaks sä jäädä tänne odottaa? Jaksaks jäädä venaa? No ei si, lähetä. Ei si, jos se takso on VRV. Bruh.